Seuraavana Kupittaa. Nesta Kuppis. Pendolino Plus train to Helsinki. Our following stops are at Kupittaa, Salo, Kaaris, Kirkkonummi, Leppävaara and Pasila. Have a pleasant journey. Kaaris. The next stop, Kaaris. Hankoon kello 18.49. Lähtee raiteelta 1. The next stop, Kirkkonummi. Nesta Palveria. The next stop, Leppävaara. Pasilan jälkeen saavumme Helsinki-Pään rautatieasemaan. Saavumme Pasilan raiteella 9 ja ovet avautuvat junakulkusuunnan katseen oikealta puolelta. Jatkuyhteys Pasilasta lentokentälle raiteelta 2, Pasilasta Imatralle raiteelta 4 ja Pasilasta Vaasaan raiteelta 3. Tässä kiitän teitä matkastanne ja mukavaa illan jatkoa. Seuraavana Pasila. Nesta Böle. The next stop, Pasila. This is an intercity train to Helsinki. Our following stops are at Kempele, Ruukki, Vihanti, Raahe, Oulainen, Ylivieska, Kannus and Kokkola. Have a pleasant journey. Aikuisten ja lasten matkaliput voi nyt aktivoida VR-matkalla sovelluksessa. Lisätietoja lipun aktivoinnista saat konduktööriltä. The next stop, Kempele. Helsinkiin kello 15.19 on viivästynyt. Uusi arvioitu lähtöaika on kello 16.46. Viivästyksen syynä henkilövahinko. Tässä puhutaan ajan konduktööri Jari ja tämä on Intercityn numero 38 Oulusta Helsinkiin Tampereen kautta. Seuraavat pysäkit Ruukki, Vihanti, Oulainen, Ylivieska ja Kannu. Ja Helsingin aikataulun saapuminen on kello 15.39. 7 vaunulla mennään ja kulkusuuntaan ensimmäisenä vaunu numero 1 ja vaunu numero 1 alakerrasta löytyvät lemmikkipaikat. Ja seuraava vaunu numero 2, jonka yläkerrassa on hiljainen ekstra-luokka. Ravintola vaunusta numero 3 ja vaunu numero 3 yläkerrassa on rento ekstra-luokka. Konduktöörin koppit, lasten leikkipaikka, pyöräilypaikat ja isot WC vaunusta numero 4. Ja kulkusuuntana sitten viimeisenä vaunut 5, 6 ja 7 ovat ihan normaaleita matkustajavaunuja. Ja aletaan tässä kohta katsomaan matkalippuja, niin olettekaliput ja tarvittavat lennotodistukset esille. Voit myös itse leimata matkalippuja ja leimaaminen tapahtuu tuon matkalippujen kautta. Ei muuta kuin oikein vapaa matkaa kaikille matkustajille. Z-juna Helsinkiin lähtee raiteelta 3. Pysähdyspaikat ovat Henna, Mäntsälä, Haarajoki, Kerava, Tikkurila ja Pasila. G-juna Lahdesta Riihimäelle pysähtyy raiteella 1. Pysähdyspaikat ovat Järvelä, Lappila, Mommila, Oitti ja Hikiä.